kuningaskalastaja, joka nimellä Kingfisher myös tunnetaan, on tällä kertaa kaupassa. Joo, aika jännä tämmönen, tässä lukee Premium Lager Beer, mutta tota, ehkä vähän tämmöstä pientä IPA-henkisyyttä olisi havaitsemina, niin kokeillaan vielä kerran. Kyllä tässä on jotain semmosia vahvoja makuja. Tää onko sitten humalan vai minkä? Mitä tota havaitsen? Lasit pois mennä. Tällä kertaa tää on Intian parhaiten myyvin lageri. Ja hienoimmista raaka-aineista valmistettu. Voittanut useita kansainvälisiä palkintoja laadussa ja maussa. Ja Grand Breweries Group of Bangalore India valmistaa tämän. Aika jännä maku on nyt aikaisemmin kyllä maistanut, jos on ehkä Intialla suomalaisesta juuri, mutta tota, jotenkin hyökkäävämmältä tuntuu nyt tämä. Mä kokeilen vielä kerran. Joo, vähän tommonen joku ärhäkkä konttelu siinä on, että tota, onko se sitten himolla vai mikä, niin en osaa varmasti. Mä veikkaan, että se on tommonen pieni himolla, mikä on ehkä vähän isompi kuin noissa peruslaagereissa. Täällä mä ehkä antaisin arvosanaksi 3/5.